Mun ensimmäinen muistoni maajoukkueesta oli vuonna 2002, kun Suomi kohtasi Ruotsin MM-finaalissa Hartwall-areenalla. Silloin mä täysin, kun mä kattelin sitä peliä. Mä haluan joskus olla mukana nostamassa sitä pokaalia. Suomen maajoukkueessa pelaaminen oli mun suuri unelma nuorena pelaajana. Ja joka kerta, kun mä pistän Suomen maajoukkueen paidan päälle, mä annan kaikkeni kentällä ja sen ulkopuolella. Mä oon voittanut 2 MM-kultaa, mutta mä en ole tyytyväinen siihen. Mä haluan lisää. MM-kulta on isointa, mitä pelaaja voi voittaa. Ja sen mä aion myös hakea. Vuonna 2008 teimme historiaa voittamalla Ruotsin ensimmäistä kertaa MM-finaalissa. Se fiilis, mikä siitä pelistä tuli, oli aivan uskomaton. Se on, minkä haluaa kokea uudestaan. Ensimmäistä kertaa koko joukkue näki, että Ruotsi ei ole todellakaan voittamaton.